Termo täällä ja tervetuloa sukunimi-aiheisen teambuildin pariin. Ja oikeastaan tää on ainoa semmonen, mikä tästä NHL 16 voi repästä irti. Nimittäin Smith teambuildi. Kattokaa noita. Oi, että sen tää. Tosta tulee hauskaa katsoa ton jengi. Mutta siis todellakin tässä saa... Okei, katsotaan tää jengi saman tien. Elikkä tässä joukkueessa on Smith. Joo, mä voisin jatkaa tosta noin. Elikkä siis Smith on NHL 16 yleisin sukunimi myös täällä Hutissa. Nimittäin 22 pelaajaa yhteensä on varustettu sillä nimellä. Tai, no, tässä tulee pieniä poikkeuksia, mutta kuitenkin tää oli siis pakko tehdä tää teambuildi just sen takia, koska siis tää on ihan älytöntä, että mulla on jengi, missä on käytännössä kaikilla ainakin lähes sama nimi. Täällä on nämä kaksi poikkeusta, eli ensimmäinen on Smith Pelly. No, se on kaksoisnimi, eli se meinaa sitä, että jommankumman Smithin vanhemman nimi on ollut Smith ja toisen Pelly, ja se on antanut lapselle niin kuin yhdistelmä sukunimin. Ja sitten toinen on tämä Nate Smith täällä pakistossa, ja siis johtuu siitä ihan yksistään, että ei ollut kuin 17 Smith-kenttäpelaajaa, jotenka piti tehdä tämmönen yksi poikkeus. Jos te otatte tosta, niin tossahan on nuo kaikki Smith-kirjaimet, on tuo H, pitäisi pistää tonne perään ja ottaa D ja C pois, mutta muuten se olisi sitten Smith muuten. Ja maalivahteja kuitenkin oli peräti 5 kappaletta, ja mä otan tänne Mike Smith on niistä ylivoimaisesti paras, sitten on Jeremy Smith, on kokonaisuudelle 80, mutta se, minkä mä otan tänne kakkosmaalivahdeksi, on kuitenkin huonoin niistä, eli Evan Smith, kokonaisuudelle 65. Samassa on valmentaja, mutta sille on väliä. Jotenka nämä, jotka täällä on yksistään tässä joukkueessa, näiden etunimet on Devante, Greg, Riley, Ben, Zach, Trevor, Hunter, Colin, Jemel, Will, Jacob, Jason on hyökkäyksessä. Eli aika yllättävän paljon jopa NHL-pelaaja tässä. Jos mietitte, että onko näitä joku oikeasti sukuu toisilleen, vaikka tämä on siis Smith, jos ajattelee, niin voisi olla luonnollista, että nämä kaikki olisi sukua toisille, mutta ei vaan Riley Smith ja sitten puolustaja Brandon Smith on veljeksiä tästä joukkueesta, ainakin omasta takaa, kun muistelen näitä hommia. Ja tasoerot tässä joukkueessa on valtavia, mutta näitä Smithejä nyt on joka liikasta oikeastaan, niin mikä siinä. Täällä on sen lisäksi kanadalaisia ja yhdysvaltalaisia sekaisin, mutta vaan 3 pakkia oli alun perin, siis jos Smith on tossa, niin 4, mutta siis kolmas pakkipari vielä vähän näitä sentteri, vasenlaituri tänne pakistoon, mutta ei se haittaa, kun täällä pakistossa vielä Jared Smith, Brandon, toikin mainittiin, Derek on sitten se viimeinen, ja sitten täällä on Givani ja Luke. Palkka 28,75, kyllä täällä on NHL-tason pelaajia, että kyllä täällä pitäisi niinku edes jotain saumoja olla, kun lähtee tuonne ykkösdivariin tällä tiimillä. Mutta kerrataan nyt vielä vähän näistä nimistä, että miten ihmeestä nyt on oikein käynyt näin, että täällä on jostain Smithistä on näin monta näitä. Se johtuu siitä, että se on Pohjois-Amerikassa, Kanadassa ja Yhdysvalloissa yleisin sukunimi näin yleisesti. Siis niinku sekä Kanadassa että Yhdysvalloissa oikeastaan, kun tästä katsotaan. Kun tässä on listauksessa vasemmassa sarakkeessa Yhdysvaltojen 10 yleisintä nimeä ja oikeassa sarakkeessa Kanadan 10 yleisintä nimeä, niin siellä on 3 samaa nimeä, Smith, Brown ja Wilson. Mutta noin numerot, mitä mä oon sitten tuommoisella paksulla fontilla kirjannut tuohon viereen, niin se on sen nimisten HUT-pelaajan määräisellä nimellä. Oikeastaan voisi tuolta Smithistä ottaa sen Smith-pelin pois ja sitten se olisi 21. Eli aika monta maalivahtia tuossa, mutta sen jälkeen Brown 16, Johnson 12. Niitäkin löytyy aika paljon, mutta niistä ei joukkuetta saanut, toisin kuin tästä Smithistä ja sittenkin vähän niin kuin erikoismerkityksessä. Mutta kyllä tuossa näkyy, että noita muitakin nimiä, niin semmosia löytyy, mutta se on nyt poikkeuksia, että joku Lam ei ole yhtään. Kanadan yleisin sukunimi Lee, niin ei ole kuin yksi. Ja tää pohjois-amerikkalaisten sukunimien tarkastelu riittää, koska valtaosa HUTin pelaajista on joko jenkkejä tai kanukkeja, niin suurin osa nimenomaan niitä kanukkeja, mutta ei tähän nyt enää mitään suomalaisia virtasia enää katella tai jotain ruotsalaisia, tietysti mitä se on loppuisia, että tästä sai tämmösen tiimin ja katsotaan, että onnistuuko tää nimiklooni joukkue jotenkin hämäämään on vastustajan peliä, kun lähtee ykkösdivariin. Siis kyllä se vastustaja tulee varmaan semmonen fiilis, että se ei ole kyllä ikinä tämmöstä nähnyt. Ainakin hyvin todennäköisesti
kaikilla samat selostusnimet. Smith syöttää Smithille ja Smith laukoo ja Smith torjuu. Oikeastaan samanlaisen reaktion voisi saada ehkä silleen, että jos tekisi joukkue, jossa kaikkien pelinumerot on samoja. Mä mietinkin, että jos voisi tehdä semmoisen teambuildin, mutta ehkä se nyt jää tällä kertaa väliin, koska se johtuu siitä, että toisin kuin nimiä, niin HUTissa voi vaihtaa noiden pelaajien pelinumeroita, eli välttämättä ne ei ole ne pelinumerot samoin, mitä on ollut oletusasetuksessa, että sinänsä vähän vaikeaa, mutta muutamilla pelinumeroilla niin saisi kyllä ihan kokonaisen tiimin kasaan, ainakin jos katsoisi oletuskokoonpanon pelinumeroita. Mutta tässä on tämä tiimi ja nyt mennään. Ai että, ihan fressi kausi alla, eli ihan sama mitä nyt tulee tapahtumaan tässä, että Antti palaa, mä pistän luurit korviin ja taas ala huutaa täällä kuin hullu. Saman tien menoks. Ja vastaan asettuu Warkiller 91 Avalanche Jose. No okei. Sillä näyttää olevan Koivun Mike. Ja mulla on tietysti Greg Smith tuolla noin. Sillä on muuten erivärinen visiiri, kummallista. Jaha, missäs nyt ollaan kyllä pellolla. Ai niin, tietysti Denverissä. Se on kaiken pellon keskellä. No ei ole oikeesti, mutta aika lähellä. No niin, silloin kun All-Star-paidat tai jotain ihme staaleja siellä kyllä. Nyt lähtee. Sitolalla aloitus tästä näin. Ja heti lähtee jotkut hullut jyräämiset. Mitä tää tuut mun smittejä jyräämään täällä? Sitten heti hyökkäykset. Ja ihan. Mitä sattuu, tuli taas hyökättyä. Smith-peli. Oi, eikä. Ei, nyt on tyhjä maali siinä, juman kautta te puukädet, ette saa kyllä mistään sisään. Ei taas tommosia paikkoja tossa ja ei mihinkään. Nyt tois mitte saa enää edes kiekkoja haltuun. Ei mees JL. Ei saa antaa sille tota syöttöpaikkaa, kyllä tän pläänit tiedetään nähtävästi. Että mikä kuvio, mutta kun ei mihinkään, näitä laukauksia vaan satelee. Tän pläänit tiedetään. Siis nyt kyllä Smitti boksiin yksi niistä, mutta kyllä turhauttavaa, kun tuolta vain tulee jäähyjä minulle. Oi, lätty. Mulla on joku Hunter Smitti. Eikä sit toi Smitti päässyt läpi. Hunter Smithin maila. Hei, nyt tulee jäähy kyllä toiseen suuntaan. Hunter Smithi, siis rannelaukauksen voima. Eikä, Vantaimerista ei mene. Sitten pomppi. Pitäis munkin vetää enemmän. Mitä nyt tapahtuu? Jäähy. Sille. Gabor-kaloituksessa. Tätä on muuten hyödynnetään. Jää, nyt kuinka pitkä tappioputki mulla on näissä teambileissä ollut. Riley Smith. Oi, ja sieltä 1-0. Smith syöttää Smith pelille. Ei saatu vielä täydellistä Smith syöttöä, mutta onhan toi aika hyvää Smith-Smith-Smithiä melkeinpä. Ei voi ehtiä, hyvä blokki botilta ja Nate Smith, vierastyöläinen, näyttää mallia. Kattokaa nyt mitä viemistä. Laukaukset 11 vies, mutta se on mennyt pyöri kulmissa, siksi sillä on enemmän hyökkäysaleaikaa. Tosta noin et saa sisään. Mitä nää jätkät teki täällä? Ei voi olla todellista, mitä lörtsyjä täällä vedellään. En oo sille mitään paikkoja antanut. Peli puolivälissä tulee jollain PM:llä tasoihin sieltä. Mutta sitten kävi näin. Että sieltä tuli Smith. Nyt kyllä on ihan pyöritystä, mutta kun ei vain millään. Nyt otetaan taas pitkä. Maikin Smitti. Ei mene syötöt nyt läpi. Ja näin päättyy jo toinen erä ja Smithit vie. No, melkein. Hyökkäys oli aika laukauksesta kyllä vei tuota toista erää, mutta sillä oli enemmän YV:tä. Hei, sillä oli sitä YV:tä nyt kyllä. Warkiller 91 vastassa Coloradon logoilla. Tulee yksi toinen 91 Coloradon logoilla mieleen. Ja siinä kyllä ei ehkä olisi näin
Siis jumalauta, mitä baseballia taas nää on pelannut täällä. Ootko sä staalikoppari? Et sä oot lätkäpelaaja. Mutta mitä realismia tässä näes on? Kattokaa nyt. Maailmanluokan snätsäsy tosta noi. Ihan PS. Jätkällä on 2 PM ja... Nyt siitä sisään, ei. Jihuu, pitäisikö mun sanoa jotain vielä päälle, kun staali kultapoika pistää taas sisään. Ei mene. Jätkällä meni just äsken samanlainen. Nonni, se on taas siellä. Bullshit. Mä johin tätä vielä niinku 4 minuuttia sitten tätä peliä. Nyt menette ja teette sen. Kiitos tästä kavennuksesta. On se kumma, että jonkun näiden Smithien nopeudet riittää, mutta hyvä juttu on tässä se, että nämä kaikki jotain Shane Malloyn päivityksiin, ja sentään on jotain 84 nopeuksia. Suuremmalla osalla no junnuliigapelaaja nyt ei oo sitäkään. Oho! Eikö millään nyt lähe? No, me lähtee siitä Smithi-boksiin. Tadaa! Ai, kato, Smithi teki maali. Taas. Nyt oli kyllä alivoima cheese ja se luuli, että tossa ei niinku käy mitään ja... Hei. Come on. Panan sun laukausten blokkaamiset on. Hyvä syöttö. Eikä! 2 minuuttia jäljellä ja tossa olisi se ollut se paikka, mutta kun ei mihinkään näillä jätkillä. Saa sitä kentän vaihdon. Ei oo totta, nyt menee taas tää mailapoik cheese hommelus. Tulee taas täältä. Mut kun ei mihinkään. Siis tää on ihan järkyttävää cheesiä. Toi pitää kyllä kattoo nauhalta, toi oli kyllä brutaal. Pitäis mun leikkiä, et mut nyt vähän niinku katkes jotain mikistä, nauhat tai jotain. Tee yksi vielä, tee huvikseen, pyydän. Kyllä sä pystyt siihen, maalin kulmalla on siellä yksi äijä vielä. Noin! Kyllähän tämmöisessä peleissä pitää olla käytöstapoja, niin päätän tällä kertaa jättää ohjaimen heiton sivusuun. Siis nyt ei kyllä Smithit saanut ansaitsemansa arvostusta tässä, kun tää oli siis ihan joku 7-4 ja vielä 39 sekuntinen loppu oli pelitasa. Ja sit täällä oli, kattokaa nyt näitten tän tehopiikkejä. Sitä jätkällä oli ihan käsittämättömät tehopiikit tän pelin mittaan. Ekas erässä loppuu tossa maali, sit maali, sit maali, sit kattokaa tätä kolmatta erää tässä näin. Eihän tässä on mitään järkeä. Sitten tuli multa noin maali. Sitten kattokaa tätä loppuun taas. Tässä on mitään järkeä. Sitten tää Gaborikin maalitaan. Tossa se vetää ja sitten kattokaa nyt tässä vähän, kuka tää Smithi on. Tää on joku Smithi. Tää on R-Smithi. Niin siitä tulee noin osuus ja se koittaa niinku koppaa sen, kun sä et kuule oo paljon pesistä pelannut taas. Ja sitten tulee kiekko sinne Turrisille ja totta kai ihan helppo maalinkulma sieltä noin. Kun kiekko tulee pomppien sille siihen. Laukausten blokkaaminen. Uhraat kroppaasi hienosti ja menet laukauksien eteen. Jokainen blokkaus on yksi pakollinen. Se oli siinä, moi moi.